Moi, tää video on suurin piirtein, katsotaanpas, se on suurin piirtein joku minuutti tai jotain sinne päin. Eli kommenteissa mun nimi, jos haluatte huomauttaa mua jostain asiasta sille. Tikku_karamelli, toi meni vähän pieleen, tai toi juttu. Ja sitten voitte lähettää tikku_, ihan paska. Mutta ei please niitä kommentteja, please! Okei, jos sä oot poika, niin ei kannata katsoa petsivideoita, jos sä et tykkää niistä. Siinä on yksi vinkki teille muuten. Ja kommenteissa voi sanoa tikkis. Ja seuraavaan asiaan. Ja seuraava asia on se, että mulla on myös toinen kanava. Myöskin sillä toisella kanavalla. Mä halusin vaan kertoa, että mulla on toinen kanava. Mä kirjoitan sen nopeasti lapulle. Jossa viivan kohdalla on sitten väli. Eli se on Victoria 18 girl. Pitäisit musti nyt sitä kunnolla. Tykkää jos pidit tästä videosta. Moi moi! Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!